Kyllä. Mikä tää on tää alku? Tää on kyllä kansallisromantiikkaa parhaiten. Vaikealla se sydäntä lämmittää tuo. Kyllä. Onks tää meidän auto vai? Ei vittu, painaa. Painat sä sit marssia tota läpi tollasella niinku... Mitäs tää on? Steelhack-granaatti. Nebel-granaattia ja... Täällähän minä. Mikä on huutelen noin. Pitäis mä silleen yks, kaks, kolme. Riviin noin. Älä vielä me... Tota... Ollaan tässä nyt vaan. Voit sä käy kattoo, että ne on valmiina? Joo, pistäis mä itse niinku väri. Mikäs näistä on tota... Savu ja mikä on granaatti? Tässä ei tarvitse Nebeli savu olla. Savu. Nebeli savu. Mikä meillä on tämä liikkuminen tuli hyökkäyttämään? Mennään jonossa. Autoille. Ei ku mitenkö ne. Kävene kävene. Onko joku ammuksia? Mikä toi Nebeli 39? Se on autossa. Joo, savu, savu. Tää on ikään asia hyvä huomio. No tehdään silleen, että tota me laitetaan 15 ammuksia. Mä otan sit sää. Otaks mä joku rekan vain? Otan rekka. Uubeli. Mä käyn hakemaan rekan tuolta. Hei tota, lähetääs tota kymppipartio muuten mun mukaan. Mä käyn pistää yhä auton täyteen. Ja mihin mukaan. Ykkönänässä valmiina. Lähetään kohta liikkeelle. Lähetään kohta liikkeelle. Mä otan sun täysin. Saanko pyytää? Mä käyn kymppipartio tähän Saksan perunan. No niin. Kymppipartio jakaa tähän. Epeen minkä värinen värinen. Te olette joukkueen kärki sitten, että muut ryhmät seuraa teitä. Yes. Otetaanko me tästä vaan Northwestiin niinkö? Ei kun tulkaa mun perässä. No niin, joukkue liikkeelle. 1, 2, 3, seuratkaa 10. Kymppipartio. Mä meen Niemi, mä oon kakkosen ja kolmosen välissä, mutta pysyy jonopistossa. Hitaampi hölkkava. Vaihdetaan vestiin. Se onpa jäänyt luonnon. Niin siis, jos tulee tilanteita. Konekivääri palaa ja sä pistät sen ylös. Yhteen. Tulee kreissä. Niin, kakkonen liikkuu, ykkönen ei oo tuolla edessä. Kuka muuten johtaa sinit partioon? Kuuma ja sitten on tuota pure. Olette demokraattiset teidän päätöksen kaikista, kaikki teidän jutuista. Eli kuuma tekee kaikki kuuman päätökset. Miten kai? Paljon on paljon laatikkoja.
mulla on tuolla. Jaa, joo. Me pitää mennä tonne länteen. Joo, mä katon vähän. Katsotaan tää polkua päältä. No. Onneksi tuli tuo polku vastaan. Kakkonen, ykkönen menee tuolla vestissä 200 metriä. Semmoset itsenäiset sotilaat siellä. Mennään suoraan. Se on niinku Maginot linja ja Mannerheim linja vierekkäin. Jollakin kartalla. Lävittäkää puuroja avoimesti. Me ollaan tossa Bravo ryhmässä. Yes. No niin, hyvä. Tässä on kakkonen. Onko kolmonen perässä? Kolmonen tuolla perässä. Hyvä, ykkönen jatketaan matkaa vestiin. Tästä perässä Mars vaan. Yes, ykkönen jonossa perässä. Ai ollut kattoa, se oli itse tapparille. Joo, pysyt takku mukana, mutta en mennyt kattomaan, mutta... Ja sä oot Kuopiossa. Me mentiin silti. Mennään kolmonen oli sauna. Mitä helvettiä? Kolmonen seurakkaa vain kakkosen perässä. Mihin perusta? Siinä... En usko, että jaksin. Mattilaniemessä vanha Nokian talo, niin siellä oli sauna meillä. No joo. Mut kyllä silti paras on siinä Innova nelonen, vai mikä se siinä on. Siinä on paras Lutaakossa sauna. Niin. Sieltä saunassa on. Neekeri Mannerheim johtaa meitä. Tää on selvästi harjoitu. Sitä just tämä huomaa, että kun ei oo GPS ja radioita, ei oo mitään mahdollisia avustimia, niin... Kuinka hankalaa sodan... Selvästi harjoitu, kun hyökätään länteen ja pohjoiseen. Ei vaan provosoita. Joukku ei oo noin nortti. Sähkö ja ruottu on sitä liikussa ja kyntää. Eihän sitä sit oikeesti tosi tilanteessa olekaan mitään GPS ja EMP tuhoa kaikki. Sieltä mentiin kuppelvaageneillä metsässä, että heillä. Siellä. Isot herrat. Niin. Mikä se on Miksun ryhmä? Johtoparti. 4-8 MEU-niit. Laatuvalvontaa tässä ryhmityksen keskellä. Joo, nimenomaan tässä jo heti alkuun meni päin vittu. Kuuntele tornihuhuja. Bravo liikkeelle taas. Liikkeelle. Uudet sotaherrat ajelee kuppelvaageneilla ja suunnittelee. Oliko Suomessa kuppelvaageneita? Nyt on. Ykkönen se. Olihan viime tehtävässäkin aikakoneella haetut portarit, että... Nyt ei olla niin tarkkoja näissä asioissa. Onko kukaan nähnyt Juhaa 88? Ei ole. Aijaa. Ei saa jäädä tulemaan. Eikö siinä Kummelin elokuvassa Kultakuume? Siinähän oli Kuupelvaakeri saksalaiset, jotka oli Suomessa. Siinä oli vähän kaikennäköistä muutakin, että jos siinä... Onko siinä kolmosen kärki? Jep. Hyvä. Täältä myö tulla. Sovitaan näin.
sivustajasta silmillä, siellä voi olla vihollisia jotakin tuommoista. Sanoit siellä QMA, että menee kovempaa vai? Puskaryssiä, haha. No, se on neekeri, niin neekeri juoksee kovempaa. Seis. Mut siinä on vaan semmonen, että sä teet töitä. Punainen, ottakaa joku seis. Sinne itään myös. No, pakko käy, kun sä seis. Seis. Mulla on kuin yhdessä venäläistä. Seis. Venäläistä. Mä teen paukkuja. Kolmonen. Kolmonen. Kummeri kolmonen pysähtyy tuonne pohjoiseen, siinä on pari sammetin päässä se tie tuon semi-aukeen jälkeen. Sininen tukkahan perässä sieltä bummeriryhmän sininen. Miksei bummeriryhmä tuu mukana muuten? Bummeriryhmä tuu kans perässä. Pepiko? Hei Kuma. Kuka mulla on 15? Kuma. Siellä ne suuret sotaherrat ajelee kuppelvaagenilla kohti kuolemaa. Pitää sille vähän adrenaliinia niin nyt lähtee liikkeelle. Missä mun 15? Kuuma. Tää nyt toinen Bravo hyökkäys tasalle tie. Joo joo, kymmiä tuu, kymmiä tuu. Missä on Bravo. Pepika? Bravo etene nyt Bravo hyökkäys tasalle. Kakkonen on sitä ylittänyt tämän aukean jo. Edes ykkönen lähetään etenemään avorivissa perässä mars. Onks sä ykkönen siellä Niemisu takana? Ei me nyt vielä kuo. Ei kukaan perässä. Kuole. Ei saa olla sen aika koittaa kyllä. Sen aika koittaa. Pääsee spekkaan. Siis sotilaan tehtävän kuolleenkin ja kuollessaan tappaa ihmisiä vielä. Eli teidän hyökkäystasolla. Kuorho rupee ampuu nyt. Kuorhon tulen alla. Kummatkin joukkueet siirtyy tuohon hyökkääviin ja tukeviin asemiin. Siinä tulen alalaiset. Ilon johto on tossa Nordvestissä 50 metriä. No niin hyvä. Pystytään kaukana siitä. Onhan sä nyt juoksut. Mä luulen, että sä laitat auton. Hei, mä juoksen tässä ja ilmoittelen aina eteenpäin, mitä ympärillä tapahtuu. Silmät sinne juoksuhautoille. Eli siirrytään tulitukiasemaan. Missä kohtaa me ollaan? Ei vielä. Okei. Okay. Missä kohtaa olemme tällä hetkellä? Okay. Me ollaan nyt tässä hyökkäystasalla tien. Kuka tänne sinne? Ei, kun nämä tässä. Muista Haukonen, sä oot koko komppanian iistimäinen tyyppi. Ykkönen! Oho! Tästä mun kahta tunnetta. Se on hyvä idea. Vihollinen varmaan jos. Et ole et uskalla. Ai en! Sieltä saa sitten räyskätään. Mikäs tilanne täällä on? Mies vaan röpää. Onks se diskonnu? Ykkönen! Joo, se tipas. Tervu.
Oletteko te alfa 1? Bravo 1. Mistä meidän ykkönen? Mitä vittua? Teidän pitäis olla vestissä. Jos ykkönen liikkuu. Mies vaan rötvää täällä näin. Ei saatana takaa, ei käydä näin. Ykkönen huomio. Ykkönen. Sitten kun ne saa tuliasemat, niin menkää sitten vasemmalle puolelle. Uitti tälle. Ykkönen eteenpäin, kakkosen perässä, mars mars. Jää sä sinne tähän ottaa tuota kokkusta. Missäs meillä on kymppipartio? Tässä me ollaan levittäytty tie täällä puolelle. Seurataan kymppipartio perässä. Bravo siirtyy. Bravo siirtyy nyt tuliasemaan, niin voit ilmoittaa. 124 alfalla huomioon. Mäkistä kaks liian epämääräinen sun pitää. Missä? Sano uudestaan taakko mä käyn juoksella siirrytä mun. Joo, sano että bravo. Siis toi bravo 1. Siis bravo 1. No molemmat on kaksi. Ollaanko me nyt siirry? Ei. Se on vihollista sitten. Siis missä takku toista missä oli vihollista? Mäkistä kaks liian. Tässä toi bravo tukemäällä. Ja toi bravo 1. No niin, jätkä, lähetäänpäs eteenpäin, mennään katsomaan mitä siellä on. Kyllä tää on hoittu. Tuutteko te perässä sitten? Mä oon Bravo 1, mä venaan leittää. Joo, selvä. Sankaria vähän aikaa. Katsokaa nyt tarkkaan kiikarilla. Hirveä paska markkeri, kun mäkin 124. Eihän nyt ketään pitäisi olla vielä Bravo 1 markkerilla meistä. Mikä ryhmä tässä on? Se on vaan sitten vittu syöte. Suolattavasta kuulaa nyt ja puitten läpi. Onhan siinä kaksi maksimia tuossa meidän vasemmalla puolella muuten. Northwestissä tuolla mäki 124 Bravo 1 markkeen mahdollisesti havaittu vihollisia. Tuolla. Päättää hylää ihmistiä. Hokseri vaan pois siitä. Suoraan tossa, tossa on ikkuna-aukko, okay, näet. Kuitti. Jep, ammu siihen. Näkyy taas kohtaa, että punkkeri. Tässä on kakkosen sininen tänne vestiin. Mitä punkkeri? Tässä on Bravo 1. Tässä on Bravo 1. Tässä on Bravo 1. Mikä suunta tästä? Milosta? Voi vittu se nyt meni. Noniin. Voi vittu, mikä tämä on tämä? Kerros mä osun sinne. Joo, mä pitää jorjaa. Ihan sama, lähetään vittu etenemään. Alfa 10 on tossa. Alottakaa, ei edellä, sinne pitäis olla morsaria. Hakkaa päälle pohjan poika! Mä lähetän menemään, otetaan pukkaan.
Bravo ei etene. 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 No niin, täällä on kuolleet. Täällä on kasta. Kastorimaissa. Mikä tilanne täällä? Tilanne on se, että Alfa on tuolla vestissä noin 100 metriä. Mitä vestissä? Siellä on Alfa-joukkue. Vihollista havaittu tuolla. Tiedätte sen jo valmiiksi. Olette koko komppania istimäinen ryhmä. Joo. Jos nää tuntuu tällä lähelle, että kuulta, niin piirretään varsin pois. 50 metriä siellä luo. Alfa lähtee hyökkäämään nyt. Bravo tukee. Alfa lähtee hyökkäämään ja Bravo tukee ylitystä. Bravo tukee ylitystä, Alfa hyökkää. Ei, Bravo tukee ylitystä, mutta on mitä ryhmää tästä. Alfa ylitystä. Tavahan savu. Alfa kakkonen kanssa yli. Alfa kakkonen yli. Syppää, että saanko vielä uuden savutusta sinne. Kyllä vielä uusi savutus sinne. Otetaan sinne hotellialueen. Ja leveily. Ai savu hotellialueen. Alfa on lähtenyt ylittämään ja lisää savuja tilataan. Alfa ylittää parhaillaan ja tällä hetkellä ollaan tilattu lisää savua tuonne aukeen. Alfa tosiaan tukee tällä, ei kun ylittää tällä hetkellä ja sitten on tilanne. Onko siinä niinku kautta? Onko kolmosella mitään tappiot? Ammo tonne northeastille. Jonnekin tonne. Onko kolmosella mitään tappiot? Ei. Okay. Hyvin menee. Sielläkin joku bunkeri osuu siihen just. Ei mitään, mutta suojatulta vajaa. Ottaa tyhjäksi. En ole paikka. Joo. Mä en kuullut. Kymppi. Ei se oo mitään vastuuttaa. Niin, kun matsimies tuli takaisin, niin saatte hakemaan aine tänne, niin olo tässä hetken aikaa paikalla. Mä oon tää hyvältä näyttää. Hyvältä näyttää. Mä menen takaisin RT-oluun, niin ottakaa, jos tarvitte mä enemmän. Mikä vittu sitä nurmella? Alfa, nurmi perkele. Nyt se meni. Nyt mä kuulin. Ei voi mikä kestää tilanne on siellä Alfa. Puhumaan puhelimessa. Alfa just päätetään ensimmäisellä Vallihaudalle hotelli 1 alueella ja ollaan raskaassa kontaktissa Vallihaudoissa ja otettu kakkoja tuossa hyökkäyksessä. Sen tarkempaa tietoa en pysty tämän enempää tässä vaiheessa. No niin hyvä. Taistelu haudat hallintaa ja Bravo tulee hyökkoja tätä tukemaan sinne. Omia on siellä Vallihaudoissa, eli nyt sitten tulta vaihtaa oikeelle. Omia on hotel-alueella. Omia on hotel-alueella. Siirtäkää tulee oikealle. Omia hotel-alueella. Mikä sillä tilanne? Omia on hotel-alueella. Siirtäkää vaan tulta oikealle.
Joo, siellä on ensimmäiset alfa-ryhmät jo hotelli ykkösessä. Miksu? Joo. Käske kolmosen purkaan KK ja valmistautuu liikkumaan. Selvä. Se on tyhjä. Paha vielä se yks sinne jonnekin northeastin. Se on kolmonen RJ. Se on tuolla... Mitä? Valmistautukaa liikkumaan. Ottakaa KK kasa. Joo. Elämme nurran sinne northeastiin. Vielä northeast valmistautaa liikkumaan. Joo, mä saan sinne sitä, että... Sieltä tuli aikaisemmin sitä KK tulta. Yes. Siinä on tuli. Huomaatko, huomaatko? Suunta, oot sä actionista. About 40. Yeah. About 40. Me tullaan perässä sitten kuittaa. Attila sanoo sinne alfalle, että Bravo lähtee etenemään. Bravo 2 alue, mettä alue. Bravo tavoite 2. Tavoite 2, kuisti täällä. Noni hyvä. Takko mennä. Joo ja sama on nyt siellä kiloverkissä, että Bravo lähtee. Kävi ilmoittaa kolmoselle. Mistä saa? Nyt tulee nosti. Pepika. Northeastista tulee tunto tähän, mutta kyllä me päästään lähtee. Kolmonen. Jos siellä on joku KK-asema, että suojatkaa, suojatkaa Northeastiin ja lähtekää kakkosen perässä kohta liikkeelle. Joo. Ei, ei, kolmonen. Suojatkaa Northeastiin, pistäkää tulta vaan sinne ja odottakaa käskyä. Missä on hammeri? Tässä. Saa takaa. Väärit ja mulla on Emma on varmaan tässä. Järkeviä. Niemi. Meillä on niin hyvässä asemassa konekiväri, se lamauttaa tätä northeastia, että pitää se ilmeisesti vaan muu ryhmä ottaa. Selvä, tee niin ja lähdet vaan liikkeelle ihan tavoite kakkoselle asti. Saatko sen savu 1-2-3 uudestaan? Ilmeisesti ei. Taatko saatko savu 1-2-3 uudestaan? Kiva prova. Ai moi, säkin saa uusi. Joo, tossa mä muutin vaan suunnitelma, mulla ei yksi kakkana niin kuin suutelmaa kenttä. Ei mulla jäi rekka juuri, mulla on kuupelvaa. Ah, okei. Okay. Niemi, lähetäänkö me nyt sinne Bravo tavoite kakkoselle? Kyllä teemme, että teemme lähtee melkein. Mä käskin kolmessa teidän perään. Miksi on ampuu Bravo? Käskin kolmonen liikkeelle kakkosen perässä. Se on. Missä kakkonen lähtee? Kakkonen lähtee tosta noin. Joo. Kolmonen. Valmistautetaan nyt lähtemään, kakkonen on liikkeellä teidän northwest puolella. Valmistautetaan lähtee sen kaa liikkeelle. Saiko RJ? Mitä tuleeko joku erityinen? Ei, käsky tuli nyt tästä näin kattoo, missä se kakkonen nyt menee ja lähtee perään. Ja nyt voi lähteä liikkeelle. Kakkonen menee jossain northwestissä nyt tässä. Lähellä. Ykkönen missä on? Missä on kakkonen? Miksi lähdetään liikkeelle? Joo. Kakkonen tosiaan, lähtekää kakkosen perässä vaan liikkeelle. Missä se kakkonen menee? Ei olekaan. Miksi lähdetään menee mekin? Joo, missä on kakkonen? Tässä on kolmonen. Niin. Minä otan kolmosen nyt ja lähdetään northwestiin. Ei kolmonen, lähtekää tosiaan northwestiin. Ja kymppiryhmä mun mukaan. Ja kolmonen, menkää suoraan sinne tavoite 2 asemiin jo. Joo. Tango ampuu savut 2-3 sitten kuitenkin. Pepika, me mennään nyt. Ekaks vähän nihkeä nyt sit kuitenkin. Ai, niin. No ei mitään, mennään kaikki tavoite 2 asemiin. Saadaan savut siihen savu 1, savu 2 alueelle. Hyvinhän tää menee. Ja kolmosella vissi ei ollut vieläkään mitään tappiota ees. Joo, kato tähän menee ihan. Sanokaa jos mä ääntiin. Alfa on mun mielestä jo vallannut tuon aseman, mutta varokaa northeastia. No, mennään tän bunkkerin. Tarkoitan saada se. Sanoitko sä takku jo, että Bravo etenee nyt tosta asemia ohi?
Onko kakkonen siellä edessä? Saatat ku visperin päällä, kun mä kuulen mitään. Joo, mulla on tos... Joo, mulla on auto tos, mennään vaikka sillä. Okei. Ja herrat, mä ajelin autoilla, perkele. Läpi tästä nyt. Täällä on selkeesti kakkonen, kun se vesil kuuluu. Me ollaan nyt tässä tota... Vittu, varokaa siinä pikku puotossa. Oho. Pikkupuoli, me ollaan... Olkohan varovaisia ukkot. Ai, tää on näin iso puoli. Täällä on joku jätkä kiveen sisällä. Sitten yli vaan. Seuraava puura ja kakkonen ja kolmonen. Mennään tästä yli niin, että vittu, mihin mä jäisin sijainti. Sen se on. Ei, mutta tässä oli mun mielestä näyttikö vähän kahdelta. Mikäs ryhmä tässä menee? Kolmonen. Tämä kuuluu bummeri, aina bummeri. Näette ykköstä jossain. Se pitää olla vihollisen, ei se millään. Ootellaan tässä kivellä se meidän kolmonen kasaan, kun ne kakkonen menee tuohon ja suojata niin. Mikä ryhmä täällä? Bravo 3. Check. Bravo 3. Tää on toinen ryhmä suojaa. Katellaan tuohon sautiisti, mä epäilen, että siellä ei ole kaikki lähtenyt livoahkaan. Se on oikein. Easy back, easy. Siellä on kolmonen ainakin. Bravo 3 on tuolla listassa. Onks tota... Teidän loput alfa-ryhmät tästä vestiin päälle, missä teidän ryhmät on? Aika lailla tässä, joo, vestiin päin. Okei. Okei, punainen täydennys, mutta ottakaa tähän näin vaan riviin ja suuntamassa nostetta. Onko meillä kontakti iisti? Bravolla on kontakti tuossa iistissä, Bravolla on kontakti iistissä. Bravo 1. Bravo kontaktissa. Ykkönen. Bravo 1. Näy sillä tavalla, että livoa. Mun mielestä se juoksi, niin mä sain olen noin. Missä? Ai, ei tuu kuollut. Tässä on alfa. Okei, tota Pepika ja Oma, niin menkää vahtiin tonne etelään, että missä yppelö, yrittäkää yhtään ne. Mä pidän täällä vakan kanssa. Mikäs ryhmä tässä? Mä käyn ja me kattoo mikä ryhmä tää on. Joo. Tuo Nordissakin on joku ryhmä. Tässä on ykkönen. Tässä on Bravo ykkönen on tässä. Tässä on ykkönen. Joo. Tässä on ykkönen paikka. Kontaktia. Joo, me ollaan tässä liittiin. On kakkosta näkyy. Alfa 3 punainen se. Mikä ryhmä täällä on sisällä? Tuli tulta pohjoisesta. Suojautukaa. Levittäytykää ja tähyttäkää pohjin. Täällä on vissiin Bravo 2. Joo. Selvä. Mikä tilanne teillä on? Just menossa toisen. Hyvä, pysähtykää liike tähän näin, koska muut ryhmät on nyt tuo takana. Meillä on kontakti myös Eastissä. Bravolla on kontakti Eastissä. Tähän. Pysäytä tähän. Toista. Niin, että pitää pysäyttää liike tähän. Kuuma ilmoituksia. Kuuma ilmoituksia. Elikkä muut Bravon ryhmät on teistä southiin. Ykkönen on tuolla ja kolmannen tuon pidemmällä. Ja Bravolla on ollut kontaktia myös Eastiin, että katsokaa silmiä sinne myös. Thank you.
kun sä pärnäät sitten. Lähtekää se perässä. Alfan sijainti alfa tavoite 4. Jees, ykkönen on tuolla pidemmällä, se on meidän nord... Ykkönen on tuolla pidemmällä, eiku kakkonen siis. Totalon takana tuolla nordissa. Joo, kulti. Jees, otetaanko me kasaan? Ottakaa kasaan, me lähdetään liikkeelle pikku yli. Onks tässä nyt kolmonen ja... Onks kakkonen missä? Bravo. Onks tää nää Arniometsä etelä edelleen? On. Joo. Ja ollaanko Bravo-markkerilla? Punainen, sininen, hyökätään suuntaan North. Bravo etenee juuri Arniometsä etelästä kohti markkeria Bravo. Kakkonen on edellä. Lähetän tän. Joo, tää juokseminen on aika hyvä. Jatka tuolta vaan. Bravo-ryhmät ovat teistä South Eastiin. Oma tuossa. Tossa on matkaa tuolla. Good. Punainen kakkosen perässä eteenpäin, Norttiin. Tuossa edessä nyt on ykköstä ja kakkosta sekas. Jos sieltä löytyy semmoista, mitä voidaan käyttää, kyllä niin... Kyllä ammuksia saa käyttää. Korjaa sitä voitakaa. Punainen, tarvitsee ammuksia, niin tuolla on... Eli käytä ammuksia, kun me jäädään jälkeen. Alfa tavoittanut, alfa tavoite 4, tai saanut täysin haltuus. Kakkonen seis hetkeksi. Alfan tappiot noin 50. Kakkonen seis hetkeksi, tuolla on vielä se ammusvarasto, jota luutetaan. Oho. Suomi KP. Kakkonen seis. Ottakaa kolmonen. Onks pummeri vielä? Kakkonen ja kolmonen. Mikä tilanne kolmosella on, onks täällä tappioita? Kello on Suomi KP paut. Täällä on Suomi KP. Onko täällä? Onks kolmosella miten paljon tappioita? Täällä on niin, että on pyssy täällä ja repussa oli joku. Hieno homma. Ei mitään heittää. Siinä onks tuo se tanko? Niin. Tällä on joku vitun AK. Kolmosella ei ole yhtään tappiota, niin loottaa tuolla noin. Kolmonen perässä. Vihollista arviolta 150 metriä tohon suuntaan. Joo, ne taistelee tällä hetkellä sinne suuntaan. Kolmonen seis. Tästä kumpara.
varovasti sinne East North Eastiin, sieltä ammutaan sieltä metästä. Eestissä. Tulkaa tähän viereen, mä osoitan missä on vielä. Hyvä homma. Avattakaa. Hyvä. Laittakaa maltsi tähän asemaan ja... Niemi, tuolla on vihollista tuolla. Niin, päätie Kekkosmarkkerista Eastiin 50 metriä, niin siellä on tosiaan sitä vihollista vai? Joo, niin arvelin. Joo. Kaksi kertaa päin. Missä on kakkosen KK? Joppeksi, missä on kakkosen KK? Kakkosen KK on tyhjä, se on teikas kohta. Oletko mulla vielä verta vai päinkö? Niin. Jos maksit. Tuolla on auto, missä on lisää tarvikkeita, sitä sieltä voi hakea. Kakkonen on täällä Nordin. Kakkosen KK on ammuttu tyhjäksi. Okay. Kakkosen KK on ammuttu tyhjäksi. Mikä joukkue? Okei, meillä on aika paljon. Joo, mä ilmoitin siitä, että meillä on auto. Missä se auto on? Se on tuolla. Niemi. Joo. Haluaisin saada tämän joukkueeseen liikkeelle. Onko teillä kakkosen KK missä? Missä on teidän kakkosen KK? Joppeks. Missä on kakkosen KK teillä? Joppeks. En mä tiedä kuka se on. Missä se on?
siis toi maksimumiserosko, sitä meinaat se on ammuttu. Niin, tuolla ammustäydennystä saa tuolta noin autosta periaatteessa. Hei Miksu, hae toi ykkäri tuolta ihan perään tässä viimeinen ryhmä ja käske ne tulemaan tähän näin. Aa, mä luulen kolmonen on orina, okei, mä käsken. Kolmonen on tuossa lähellä. Joo. Täällä Bravo ykköstä. Onko täällä Bravo ykköstä? Missä on ykkösryhmä? Ykkönen oli valmis, eikö ollut kyllä? Okei, Pepika, jää tänne ja hoida, että kakkonen ja kolmonen lähtee, tulee kohta perässä, kun ne saa täydellä. Hammeri, en ole kyllä nähnyt pitkään. Kakkonen on valmiina. Okei, pummeri, seuraa, suurryhmä seuraa mua. Ykkönen liikkeelle. Oliko meillä teijä tuolla? Tonne, yrittäkää sieltä toi tie, Romeo 2 tie nyt. Elikkä suoraan pohjoiseenko? Pohjoiseen northwestiin vähän. Voitti. Menkää tonne Aarniometsä pohjoiden. Ykkönen. Kuunta pohjoinen liikkeelle. Epeli käry. Andimi käry. Kolmonen. Jos teille oli käsky, että lähdette heti perästä, eikö vaan? Kyllä on. Näköisesti joo. Lähdette vaan sitten pikkasen jälkeen, että lähti, niin voitte Terttinen kohdalla. Mene Hammeri. Mä menin niin Hirvittää, kun sä osat tulla aseella.
saako itse paikasta tuota okay, tätä lähteä? Okei, meillä on tuolla viikko. Hortsi on kyllä. Tähän on siinä joo. Bravo, ryhmäjohtajat, ilmoittautukaa. Tässä ollaan. Voitti. Ilmeisesti vestissä on jotain vihollista. Tää. West, no, vestissä vihollista, kuule kirjaasema jossakin kaukana. Joo, Roomi on ykkösessä pohjassa. Se on kolmonen sitten West North Westissä 100 metriä, niin kolmonen on siellä. Joo, kuin. Se on mosinu. Huomio, huomio, northeastissä näkyy liikettä. Northeastissä näkyy liikettä, vihollisliikettä. Huomio, northeastissä etenevät kohti northwestia. Tässä on nyt tämmönen koko porukka on tässä nyt vähän hajallaan, mutta tulta tulee koko ajan, niin pitää vähän rahaa. Joo, northeastissä havaittu vihollista etenee kohti northwestia. Joo, vihollista northeastissä. Vettä, mitä joka on? Ne on tänne. Jaa, mutta ei sinne puolikas lipas, ota se. Joo. Eikö sillä ollut sinne kympillä sitä? Joo, vihollista oli tuolla northeastissä tosiaankin. Onko sun? Me ammutetaan pistä Moskovasta etelään nyt tuo kaksi gridiä paskaksi. Voitte kyllä lähteä puskeen. Takku. Hei, tuo näkyy. Tuo suunnassa vihollista. Tuo. No northeast, kyllä. Takku. Tuo näkyy. Takku, takku. Päällä selvetti. Radiomies. Tänne näin. No, siellä on vihollista vituusta. Hei. Mä näytän teille missä on vihollista. Mä näytän teille missä on vihollista.
se olekaan. Mä jatkan lamauttamista kanssa. Tuolla joo, hyvä. Näkyy. Näitä vistiin nortti. Joo, ne tietää. Haluatko sä nimettää sanoa jotain kolmoselle? Missä se Aapeli on, ito jo? No, kolmonen haluaa tuolla Eastissä. Ah okei, okay. No oli hetki sit tuolla, no mut se sulla varmaan ei. No siis se joku 3 minuuttia sitten oli tuolla. Mut sit sä oot kyllä puhunut se niitten kanssa vissiin radiossa aikaisemmin. En oo radiossa, kun ei mulla radioyhteyttä. Ah okei. Okay. Käypä kattoo onko ne siellä, jos on siellä niin tuonne tänne. Joo mä vedän ne Eastiin, okei. Okay. Käy. Kolmonen. Bravo kolmonen. Onko täällä Bravo kolmonen? Onko täällä Bravo kolmonen? Bravo kolmonen, huomio. Vedetään ryhmä takas tuonne Eastiin. Meillä on siellä kontaktia. Tää on huono lähestyminen. Andy, saitko? No, mut me pystytään ampua tätä, jos me... Ei, meillä on nyt toinen tilanne tuolla muualla. Elikkä kaikki muut ryhmät on tuolla Eastissä. Kolmonen, menkää sinne. Meidän Westin puolella on myös yksi oma ryhmä. Joo, mutta Bravo, kaikki muu Bravo on tuolla. No, mennään sinne. Siisti. Joo. Mikä ryhmä siellä oli sitten? Onko se Alfa? En minä tiedä. En tiedä, onko se Bravo vai Alfa. Joku ryhmä siis... tuolla Eastissä on. Joo, no. Viimeisen tieto on se, että Alfa on lyöty. Että sitä ei enää ole. No siellä voi olla jotain jämiä tai jotain, mutta no siis ykkönen ja kakkonen on kaikki tuolla noin. Mä tulin hakemaan 100 metriä teidät täältä sinne. Elikkä tässä on aikaisemmin tosiaan ollut kontaktia tässä northeast suuntaan aukeaa toisella puolella. Vihollista northeastissa tuolla metsän toisella tuolla seuraavassa metsässä, että jos löyvät sille maksimis tästä jostain hyvään paikalla, kun on hyvää vierestä, niin... Kolmonen haettu tänne. Sen kanssa ja otatte taas mukaan sitten kun me ollaan yli. Joo, missä se kakkonen menee? Kakkonen tossa. Tuolla, bunkeri on tuolla. Takkuja miksu mukana? Joo. Joo, takku mukaan. Huuda sille omalle, että se tulee mukaan. Täällä on siis nyt te... Bravo kolmonen. Kolmonen, hyvä, pitäkää tää asema vaan. Ei mitään. Nyt uskalla alusille käskeä laittaa se maksimi uudestaan tähän.
Ehkä me ei uskalleta. Tää on hyvä asema tukea, niin te voitte tukea muitten etenemistä. Missä on mun luottomies? Se on tuolla vestissä. Otellaan tässä hetki, että saadaan noin. Onko radiosta kuulunut tää ohjeet? Ei ole. Selkee. Laitetaan maksimi tähän. Mikäs meillä sijaintille suunnilleen? Laita. Niin, laittakaa se taikametsä etelä. Mihinkä näet, koet sen? Me ollaan taikametsä keskellä. Ai missä me ollaan? Roope on elossin vestipuolella, tuossa taikametsä keski. Joo. Mentiin just vanhan rajan yli. Mennään tonne tota, mennään kattoo mitä yksi. Joo. Mennään kyppipartioon. Siis ottaa granaatteja joo, et tossa on varmaan... Tulta tulee. Ykkönen, tulkaa vestiin tänne. Ykkönen vestiin. Ykkönen vestiin irti. Mennään tuota vestin kautta. Missä kakkonen on, tiedättekö? Ei tiedä.